Mikä rock? Elokuun viimeisenä viikonloppuna Hämeenlinnan Verkatehtaalla. 2 päivää huippuesiintyjiä, rockia ja ryskettä. Liput myynnissä nyt harkarock.fi. No se on Härkärockista Lasse, terve. Se on nyt kuulkaas semmonen juttu, että Härkärockihan on aika tarkkaan 2 viikon päästä. Meidän piskunen organisaatio on tässä kuulkaas vuoden päivät taapretanut tämän homman kanssa ja painanut otsoihjassa duunia. Että saadaan hyvä kattaus rock'n'rollia ja sirkushuveja kansalaisille. Luvassahan meillä on laaja kattaus perjantai-lauantai akselilla musaikkia laidasta laitaan, rockabillyn kautta, southernin, bluesin, perusrockin kautta hyvää musaa. Ja ilman autotunea ja taustanauhoja, vaan taidolla soitettua live-musiikkia. Ja Härkärockiinhan pääsee hyvin junalla Helsingin suunnalta, kuten myös Tampereelta, melkein Verkatehtaan ovelle saakka. Siitä on kivenheitto juna-asemalta tuonne Verkatehtaan ovelle, jossa 2-päiväiset kinkerit starttaa 29. päivä elokuuta perjantaina. Siellähän ei tarvi bajamajoissa kykkiä. Siellä on siistit sisätoiletit. Myöskin ravintolapalvelut on huippuluokkaa. Sieltä voit nautiskella Härkärock buffeen. Ei tarvitse kylmiä festariranskalaisia ja kylmiä festaribursia imeä, vaan voi syödä ihan kunnon buffan ja nauttia vaikka siinä pullollisen viiniä palan painikkeeksi. Meillähän on sitten Verkatehtaalla istumapaikkoja, semmoinen 350 kappaletta per päivä. Jos ei jaksa koko iltaa jorailla, niin ottaa istumapaikan ja jorailee kun jaksaa ja käy välillä istumassa. Ja festarithan on selkeästi varttuneimmalle väelle suunnattu. Kaikki on tietenkin tervetulleita, ikään ja sukupuolen katsomatta, mutta artistithan meillä on aloittanut uransa jo pitkälti 20-30 vuotta sitten. Ja valtaosahan heistä on myöskin levyttäneitä. Eivät toki patsastele kesän kaikilla kinkereillä. Eli siitä myöten meillä on vähän herkkua tarjolla. Esimerkiksi Guitar Slingers viettää 30-vuotisjuhliaan ja The Milestones aloittaa comebackinsa meiltä Härkärockista. He on pitäneet muutaman vuoden tuossa taukoa. Ja myöskin stadin suurin rockibändi Southern Fruits on juuri julkaissut uuden lätyn. Vaikutti ihan lupaavalta. Käykääs kuuntelemassa ja ostakaa lätty kotiin. Pitemmittä puhetta, tulkaa, nähkää, kokekaa, ostakaa niitä lippuja.